Mistä saitte kala? Merestä. Helsinki, Espoo, Pori. Itämeren tilasta ollaan syystäkin huolissaan, mutta kyllä ainakin Suomenlahdelta vielä lohtakin nousee. Ainakin jos osaa etsiä oikeasta paikasta. Ja tämän kisan kipparit osaavat. No mitä nyt on kalakavereilta ja seuran jäseniltä kuullut, niin kyllä meillä Suomenlahdessa tällä hetkellä on lohta ja silakkakantahan meillä on erittäinkin hyvä, että se on se yksi tae, että lohikalat viihtyy, kun on sillä ruokaa siellä. Yli 100 venettä kisasi jälleen lohimestaruudesta Helsingin vesillä. Veneet ovat toinen toistaan hienommin varustettuja huipputeknologisia aluksia. Ei muuta kuin niitä kuokkia sieltä vaan sitten takata sieltä. Kalaa joka puolella tässä pitäisi saada vaan ne syömään. Nyt uistimet justaan nousee tästä 50 metristä 25 metriä. Täällä on tämmönen vuori täällä, ne on siellä rinteessä kalat. Syvä takilla, tällä saa uistimet määrättyy syvyyteen tällä. Tuonne pannaan 5 metriä ylemmäksi. Tämä loheuistelu on tietenkin semmoinen oma tieteen ja taiteen lajinsa, että siellä apuvälineillä on nähtävästi hyvinkin suuri merkitys. Ensinnäkin tähän suunnistukseen tarvitaan navigaattorit ja löytää ne kalaparvet, silakkaparvet, niin kaikuluotain on ihan ehdoton. Ja sitten tämä muu välineistö, vavat, kelat, uistimet, täkyraksit, mitä niitä onkaan. Siellä on sitten mukana myös syvätakilat, jolla uistimia saadaan mahdollisimman lähelle sitä kalaa, jos se on vaikka 30 metrin syvyydessä, niin sinne ei ole normaalisti uistin enää menekään. Ja sitten on plaanareita, jolla viedään uistinta sitten veneen sivusuunnassa ulkopuolelle, että niitä mahtuu mahdollisimman monta siihen niin kuin vierekkäin. Et kyllä ne toistakymmentä vapaa yhtä aikaa vetää nämä tekijämiehet tuolla. Kaikki uistimet on laskettu mitä voidaan ja 10 uistintaa vedessä yleensä on 16. Kova tuuli vähän verottaa, ei uskalla laittaa eikä tulee liikaa siimasoppaa. Nyt on kalaa 20 metrissä, on iso kalaparvi. Saa nähdä tarttuuko mitään. Tullaan tuolle sopivalle patille, tuossa on 26 metriä vettä, siitä on tullut jokunen lohi aikoina, että toivottavasti tärähtää taas. Onhan täällä pikkusen toisenlaiset aallot kuin Saimaa. Teitä kalaa täällä kumminkin on, vaikka ei me saatu mitään, mutta on ainakin yritetty. Ei tässä kannata huolestua. Kyllä niitä joskus tulee, ehkä voi tulla huomenna jo. Ja tulihan sitä lohta taas Helsingin Rajasaaressa sijaitsevalle punnituspaikalle kilokaupalla, mutta grammat ratkaisevat. No kyllä, se tunnin verran töitä tehtiin, vähän siimasoppaa ja kyllä siinä haastetta oli. Onneksi saatiin ylös. Voittajan on helppo hymyillä. Euroopan mestari. 14 kiloa täytyy saada pysymään. Esa kannattaa kaikki itse.